Moi. Tämä on Ven TV ja tällä kertaa itse asiassa Film Noirin ystäville. Mutta aihe. Mä en voi sivuuttaa sotea. En haluais olla mikään sotesetä, enkä edes ole mikään satusetä, mutta oppostion väitteet on taas olleet sotesta tällä viikolla niin ristiriitaisia, että on pakko siihen puuttua. Ensinnäkin. Torstain keskustelus eduskunnassa. Demarit, samat puhujat, yhtäältä sano että sote-kustannukset nousee nyt hillittömästi. Tämä on muuten eka kerta mun 40-vuotisella uralla, kun demarit huolissaan sosiaali- ja terveysmenojen kasvusta. Mutta kuitenkin ne siis väitti, että sote-menot nousee hillittömästi. No samanaikaisesti jopa samat puhujat sitten väitti, että Helsingissä tämä sote tulee johtamaan jopa miljoonien eurojen, satojen miljoonien eurojen säästö- ja sopeutustarpeisiin. Nyt mun kysymys kuuluu että miten samanaikaisesti voi väittää, että sotakustannukset hillittömästi nousee, ja samanaikaisesti voi väittää, että ne edellyttävät huikeita sopeutustoimia. Eli joko on niin, että sotekustannukset nousee paljon, mutta silloin ei tietystikään tarvita mitään miljoonien sopeutustoimia. Tai sitten on niin, että jos joudutaan tällaisiin heidän maalailemiin sopeutustoimiin, niin sehän on vain viesti siitä, että sotekustannukset eivät nouse sellaista vauhtia kuin esimerkiksi tähän mennessä ovat nousseet. Eli toivon, että demarit katsoo BNTVtä ja päättää keskiviikkoon mennessä, jolloin keskustelu jatkuu, että kummalla kannalla ne on, kun ei samanaikaisesti voi väittää, että kulut kasvaa ja että toisaalta hirveästi pitää sopeuttaa, kun kulut ei kasva. Ja vielä toinen sotejuttu. Näittekö Aatookin? Kuulitteko, kun Antti Rinne sanoi, että kepu haluaa maakunnan sen takia, että se voi siirtää kaupungilta valtaa maakunnalle? No, tähän pitää osin paikkaansa. Jos me ajatellaan vaikka Kuopiota tai Mikkeliä tai Joensuuta, niin on varmasti niin, että siellä maakunnan kepulaiset haluaa siirtää valtaa näiltä keskuskaupungeilta maakunnan päättäjille. Mutta mikä on demareiden vaihtoehto? Ne on aika hyvin pitänyt piilossa, mutta niillä on tämmöinen aluekuntamalli jos on ihan sama idea. Sen sijaan, että näitä alueita kutsutaan maakunniksi, niitä kutsutaan siinä demareiden mallissa aluekunniksi, ja aivan samalla tavalla demareiden mallissa nämä aluekunnat sit vastaisivat sotepalveluista ja niiden järjestämisestä. No jos ongelma on se, ja se on osin ongelma, että kepulaiset haluaa siirtää keskuskaupungeilta vallan näille maakuntien päättäville elimille, niin miten tämä ongelma on sitten vältettävissä tämä Sama ongelma tässä demareiden aluekuntamallissa. Ei mitenkään. Tässä nyt pari näitä viime päivien ristiriitoja. Näitä riittää. Valitettavasti sote on palattava jatkossakin, mutta tällä kertaa ei enempää, ettei tarvitse ihan korvista tulla tätä sotea ulos. Mä lopetan tähän. Moi.